Joo, ei se yhtään. Mun mielestä katsoo aika suoraa kameraa tällä. Ei, mutta tääpä se just on, että se kyllä niitä myyriä ja rattia metsästää, mutta sitä ei kiinnosta toi naru. Ihan muu sellainen. Aika elävä kerviilitteko. Joo. Täytyy viedä se ainakin metsästyskokein. Terassialla, niin omat koirat ei käynyt. Mä olin tosi iloinen, kun sillä oli se leikkaushaava, niin sitten kun se siellä vatsallaan ryö, niin siellä matalan terassialla. Ja sieltä on nyt käynyt harva se päivä. En tiedä mitä se on. Silloin ne onkin hajonnut. Ja se oli älyttömän tekninen koira, niin se varmaan jotenkin niin kuin, että huomasi, että tämä on nyt tänne, kun oltiin kaikki koolla, että on tämä johtaja. Tuota narua. Käyttää tuota Jukka-Pekoselle tuota Liisa. Liisaisin sen. Katellaan mitä pisteitä se saa, katsotaan sen jälkeen. Niin, me ei katso nyt me Irene. Ei me enää. Ai Se luovutti ton jaa. sopimuksella. Mulla ei se ehdi ensi vuonna tehdä itse. Okei. Kuinka Jukka Kuskanen on? Sehän on 7,5 tuleeko? Huhtikuussa täytyy 7. Kyllä se pitäisi nyt äkkiä saada käydä. Mä haluaisin yhden tehdä sillä, kun se on musta kauhean kiva koira ja hyvän näköinen ja kiva luonne ennen kaikkea. Kyllä se vähän taivastelee tolleen joka suuntaan. Niin omista, että sitä voi käyttää. Eihän sit risteytyksiin saa käyttää, kun se on erikoisrekisterissä. Niitä ei voi keskenään saada. Niin. Mutta saada jostain narttua. Voit ulkomailtakin katsella, mutta ei ole kivoja ollut tarjolla. Ei ole täydellisiä ollut tarjolla. Kun se on siinä kanssa. Mäkisetkin sanoo. Se on uskollinen. Naapurin puolella. Tai ne sanoo, että yritetään vaan jos sillä samalla, että kun se oli niin helppoa ja se oli niin kiva. Ihan siis on entyä aikaisemmin sillä juoksulla. Niin, tämä Anjalla meni nyt kuusi ja sitten se astui sinne ihan sen venäläisen, joka oli jo noihin niin ruutaan ja sekin sai tavallaan. Saatko huomaa? Niitä ei kannata montaa, mutta se oli kuulemma ihanaa, kun se meni siis tiennyt, että se on sen näköinen, kun se pitää kautta, jos antanut astua. Mitä se semmoinen koira? Mitä sä Laura tosta sanot? Se on tätä tuli, joka oli valokuvassa, niin hyvä, kun tuli, niin se koira oli ruutaan. Hienoa. Vai mistä mä tiedän? Voi nyt tiedä. Kuulostaa hyvältä. Se jäi Tuo on kelkka. Joo. On moni ollut nyt semmoinen, että jotenkin niin kuin tosta huulee. Se on niin kuin, että mene nyt ukko muualle säkkiin, kun mä haluan tulla Niin kuin tuolla on tuo kelkka. Niin. Vähän väärää asiaa vahtii. Sattuuhan sit. Mistä tästä tietää, mitä tässä välillä vahtisi. Mä voin liisata semmoisen kippurahantaisen kääpiösyksen, jos hän on puolustushalua lisää. Tuolle. Ei kun kelle vaan. Sehän silloin viimeksi oli, niin sehän oli ihan töröä. Onko se sulla kotona? Sehän siis ei se ole mitään, se on ostettu tai kessi meille lemmikiksi. Ei se ole mitään.
etsii tosta erähtelää. Muistaa aika hyvin. Joka säikähtää, niin se varmaan ihmettelee, että mistä sitä sitä pois. Mutta se on mörkönen. On. Mutta sepä siinä jännä onkin, kun se ei ole sisällä kotona. Se on tosi iso. Pieni. Mä kävin jostain maitoa päivittäin. Siitä Mä näkyy. aina kuulen niistä kuvista. Se olisi kamalaa, jos ei tietäisi, mitä tapahtuu sille. Se nyt jättää, jos joku haluaa viedä yksinään sen pois. Mutta en mä ainakaan kestä sen. Ei tiedä. Se on ihan hyvä. Missä Arpo on tilannut. Nyt Arpo vähän niin kuin ahistaa. Se on kovin kiinni. Jos mielistelemään. Hyvä se tuli. Mutta enää vie. Nytkö ne ampuu sen? Toivottavasti ei sitä. Ei muulla kuollut, niin pitää ampua. Onko joku ennuste? Karo, Ei. Onko Laura sulla? pelkääkö se ukkosta? Ei se ukkosta pelkää, mutta kyllä se laukauksia pelkää ihan sikana. Mä tässä tiedän. Mä tiedän. Se on laukausarka. No, kohta nähdään. Hän. Onko nyt siirtynyt? Kyllä niin kuin reagoi, mutta ei kauheasti. Olisi paljon pahemmin.